Morjesta. Savonlinnan alueella pystyy harrastamaan shikata, judonokoa, shukokaita, akidoa, hanmodoota, krav magaa ja jujutsua. Mutta tällä kertaa olemme tutustumassa tarkemmin Kamppailuakatemian lukkopainiin. Katsotaan mitä tapahtuu. Kaikki aseet käytössä kaveria kohtaan. Elikkä ollaan täällä perusmuotossa selkäkontrollissa. Meillä on toinen käsi tulee täältä kaverin pään vierestä ja toinen tuolta kainalon vierestä. Jalat pitää kaveria tässä hallussa ja täällä halaan kaveria kivasti lähelle. Pään tuon tänne kaverin pään viereen. Elikkä ei voi olla tilaa täällä, vaan pitää tulla tänne kaverin lähelle. Ja ei käy nyt mitään kovin ihmeellistä hommaa, katsotaan vaan perus takakuristus ja siihen voidaan katsoa jotain pointteja siihen hakemiseen. Eli se mitä mä haluan tehdä, niin mä haluan tuoda tämän pään vierestä tulevan käden tänne kaverin kaulan alle. Näin. Ja mä haluan, että tää mun kyynärpää osoittaa mahdollisimman pitkälle suoraan eteenpäin. Mä en halua lähteä kuristamaan kaveria tuolla mun kyynärvarrella. Toki se voi toimia, aiheuttaa ikävästi kipua kaverille ja se mahdollisesti riittää, mutta jos mä pääsen tuomaan tuon kyynärpään mahdollisimman eteen. Tavoite on yleensä saada kaveri luovuttamaan joko kuristamalla tai tekemällä joku nivellukko, mikä aiheuttaa jonkun paikan rikkoontumisen, jos se tekee liian pitkälle. Ja missään nimessä tietenkään treenikaveria eikä lähtökohtaisesti edes kisoissa kisakaveria halua rikkoa eikä satuttaa, niin pitää olla molempien vastuulla se, että se kuka tekee lopetusta antaa toiselle mahdollisuuden luovuttaa ja se kuka on siinä ottavana osapuolella niin pitää myös malttaa tunnustaa se, että on hävinnyt ja luovuttaa. Eli taputus mattoon tai itteen tai kaveriin tai ihan mihin tahansa. Tai suullinen judosta tytty maittaa. Hyvä, eli sitten on siinä kaverin reppuselässä. Näin. Ja tavoite on tosiaan kuristaa kaveria takakuristus tai RNC. Ja idea on saada tämä kuristava käsi niin pitkälle sinne kaverin kaulaan, että tämä sun kyynärpää osoittaa eteenpäin. Se tekee sen, että kun täällä menee verisuonet, me ei haluta painaa henkitorvea, mikä sinällään toimii kyllä, mutta ei yhtä varmasti eikä yhtä nopeasti. Sitä pystyy ikään kuin, jos henkitorvea lähtee puristamaan, se tuottaa ensimmäisenä kipua. Ja kipua vastaan kaveri pystyy päättämään tapella. Totta kai se jossain kohtaa varmasti riittää, mutta kun me painetaan verisuonet tukkoon, niin jos kaveri ei luovuta, sitä lähtee tapella. Sitä ei voi valita, että toimiiko se vai ei. Se on paljon tehokkaampaa, turvallisempaa ja parempaa. Eli yritetään saada kaverin henkitorvi tuohon meidän kyynärtaipeeseen ja sen tunnistaa aika hyvin siitä, että kyynärpää osoittaa suoraan eteenpäin. Sen jälkeen mahdollisimman pitkälle, totta kai mittasuhteet vähän vaihtelee, oikein hyvä. Sen jälkeen otat oikealla kädellä vasemmasta hauiksesta kiinni, omasta siis. Sieltä ja lähdet kääntämään sen vasemman käden, voit tuolla rystyset edellä kaverin takaa sen pään taakse. Voi tuoda ihan sen niskaan tai sitten voi painaa vähän sieltä ylempään ja saa ehkä vähän vipuvartta siihen pään kääntämiseen. Sitten lähdet painamaan tätä, tuo ensinnäkin halaa itsesi ihan siihen lähelle. Painat tätä kyynärpäätä kaverin rintakehää kohti. Lähdet puristamaan omien kyynärpäitä toisiaan kohti. Sitten voit vielä lähteä pikkasen tätä kyynärpäätä kiertämään sinne. Ihan vetämään sinne toisen suuntaan. Kaverista tuntuu pahalta, kaveri ilmaisee sen heti irti kun tulee taputus.
kiinni sinne. Itse käännän yleensä ton rystyset sinne kaverin päätä kohti. Näin. No nyt se voi, no joo. Lähden ensin painamaan päätä alas. Sitten se kaverin ja painamaan sieltä niin koko paketti. Se kaverin neuka lähti siihen rintaa kohti. Noin sinne. Pieni puristus ja vielä lisätä semmosen pienen kierron siinä. Kaulalle, näin, käännetään vaikka tännekin. Ja se mitä kaveri tekee, niin se lähtee ottamaan kiinni tästä kädestä. Se lähtee puolustamaan sitä kättä. Näin. Minun on vaikea, vaikka olisi omat kädet tänne yhteen, niin tänne on vaikea saada tilaa. Ja varsinkin tämä käsi on täällä haikkana. Minun pitää sitä otetta saada syvemmälle. Niin tää toinen käsi tulee tänne kaverin ranteeseen. Työntää sen kaverin käden pois. Samalla tämä käsi kiertää vähän tuonne pidemmälle. Näin. Eli vähän tälle ristiin. Tuon tätä kättä pidemmälle, tuon ton kaverin käden pois. Voin hetken aikaa tarvittaessa pitää sitä tuolla pois, kun tuntuu, että on hyvä paikka. Mä vedän sen tästä ihan läheltä, niin että mä saan sen otteen tähän samalla kiinni. Joko suoraan tonne hauikseen, tai sitten vedän sen tänne kämmenet vastakkain. Näin. Eli sillä saa tehtyä sitä tilaa. Eli lähtötilanne meillä on vähän puristusta tulossa, kaveri roikkuu siellä kiinni, en saa puristettua sitä, en saa kiinni. Työnnän sen käden pois, samalla työntetään kättä pidemmälle, vaikka tuolta omasta olkapäästä kiinni, ja tila on pois sieltä. Sitten terävästi vedän tämän käden takaisin, edelleen kiristän sitä. Nyt se on täällä kaverin selkäpuolella tämä mun ote jo, siinä on paljon vaikeampi lähteä puuttumaan. Ja saan täältä ajettua otteen loppuun. Ollaan kaadettu kaveri ja ollaan päädytty vaikka tämmöiseen tilanteeseen, että toinen on selällään, ei on pystyssä. Ja mikä tässä on edelleen ongelma, että kaverin jalat on täällä käytössä. Se pystyy, jos on joku muu kuin painitilanne, niin se pystyy potkimaan jaloilla, aiheuttaa niillä vahinkoa. Tai sitten painetaan, se pystyy pikkuhiljaa riisun sen vastustajan aseista, että se ei pysty käyttämään. Siitä vahvasti paino päälle. Hän kiertää sitä ikään kuin mahdollisimman kaukaa sieltä ja rintakehä vasten paino päälle. Tarkoitetaan tosiaan päästä sitä kaverin jaloista ovi, että siitä pystyisi käyttämään niitä meitä vastaan. Sitten suunnilleen kaverin jalkojen väliin. Ja taimainen jalka astuu siihen lähempänä olevan jalan taakse. Siitä vannoja käytännössä. Näin. Yes. Eli oli kyllä todella hauska ja hyvin mielenkiintoinen laji. Että voisi kuvitella, että itse tulisi ehkä tulevassa kokeilemaan. Kyllä se yleensä hyvin koukuttavaa on, että ketkä paikalle lähtee ja vähän innostuu, niin hyvin pitkälle sitten tosiaan aika koukuttavaa touhua, hauskaa on. Sitten itsellä kun on tuo huomannosta tausta, että kilpailee SM-tasolla, että tää on niin erilaista tää reeni, että kyllä. Olisi siinä sivussakin tosi hauskaa harrastaa. Joo, kyllä se, että tää lajikunto, niin totta kai tarvitaan aerobista kuntoa, tarvitaan lihasvoimaa, ei voi olla liikaa voimaa, sit ei ikinä haittaa. Mutta tämä laji vaatii, niin se on niin erityyppistä, että vaikka olisi kuinka kova vaikka juoksemaan, niin todennäköisesti on aika poikki täällä. Tai vaikka miten kova olisi tekemään jotain puntti tai muuta jumppaa, niin todennäköisesti täällä väsyy kyllä alkuun hyvin sitä huolimatta. Sitten jos joku nyt innostuu tämän videon kautta kokeilemaan, niin mitä kautta hänen kannattaa lähteä? Eli helpoiten meihin ja varmemmin saa yhteyden Facebookin kamppailuakatemian tai meidän seuran
Eli Savonlinna Fighters Housein Facebook-sivun kautta sieltä laittaa viestiä, niin vastataan kyllä. Ja perinteisesti tietenkin lajeihin lähtää peruskurssien kautta, mutta pienessä seurassa resurssien takia se peruskurssi järjestäminen on aina vähän satunnaisempaa ehkä ollut, niin mukaan pääsee kyllä, jos intoa on, niin ilman kurssiakin ottaa yhteyttä sieltä Facebookin kautta ja annetaan ohjeet, millä pääsee mukaan. Joo, me laitetaan sitten linkkejä tonne alas. Kiitos kun pääsitte osallistumaan. Kiitoksia kun tulitte täällä.